Pues en la vida. No niin, morjes. Moro. Mikäs sun nimi oli? Lauri. Mitäs Lauri on lähdössä tekemään? Mennään hyppäämään tuolla korkealta. Millaisella fiiliksellä? No ihan positiivisin. Odottavan. Kyllä. Jep. Ei mitään, me odotellaan vielä hetki, että joo, kone tulee noutamaan meidät. Tehdään hyvä hyppä. Joo, sit lähdetään. Ei vähän vaan tota, meillä toi lakki niinku yritti lähteä päästä, niin vähän jännitti se mut. Vähän tuli suukuivaksi. Otetaanko pienet pyörimiset? Otetaan vaan. Pist vasen käsi ylös ja oikee alas. Näin! Yes. Turvallisesti maassa! Jep. Ai et. Mikäs fiilinki? Helvetin hieno. Lähtisitkö uudelleen? Lähde. Mahtavaa, oliks toi lupaus? Oli. Pidä kiinni siitä. Kyllä. Ai että. Ei mitään, kiitoksia että lähdit. Kiitos. Ja hienoa, että jos saadaan sut vielä toistekin. Joo, saadaan kyllä. Moi, mikä fiilis? Ihan hyvä. Näytti hienolta. Come on, I'm talking.